Korjataan sitä autoa nyt. What was my objective? Wants me to take out that shipment. Eli periaatteessa mun pitäisi tuhota tuo koko paska tästä. Jep. Se oli helppo tehtävä. Kiitos mun buddin, se pelasti minut tästä. Tästä kauheasta paikasta. Onks tää... No täälläkin katon tehtäviä. Nyt se on asekauppa. Mut siitä huolimatta sillä on tehtäviä. My friend, what are your thoughts on a little business arrangement? There's a man bringing in a load of low-grade arms from the east trying to undercut me, you understand. Take out that shipment and I'll bring in something special for you next time you buy. I knew you'd see it that way. Eli siis jokaisessa näissä on samanlainen tehtävä. Joo, no. Se ei kyllä ehkä kiinnosta kumminkaan. Se käy tosi toistavaksi koko ajan ja... Ehkä vähän semmoista paskaa, voisin sanoa, jos näin suoraan pystyy sanomaan. Odotas, mulla on aika paljon rahaa, niin koetas... Sniper rifle. Ja Silent Makarov. Juman kautta. Onpas aseita. Ei mulla on noin paljon rahaa. Hihihi. Odotas toi... toi... Aijaa, mä pystyn... Niin, joo okei. Okay. Odotetaan molemmat. New upgrades unlocked. Hihihihihi. Eli tossa on weapon shop, tai se paikka, mihin ne aseet tulee. Täällä pitäisi olla sniper rifle jossain. Missäköhän se mahtaa olla? Täältä ainakin pystyy tankata kaikki kamat, jos mun vähänkin uupuu jota. Vai ostiks se saman tien sen sniper riflen silleen niinku? Ai. Ja ohi. Kato kun kaveri yrittää puskea päälle. Noin, siinä on sulle vähän. Mistä koko savanni tulee? Eikö täällä? Tossa on sniper rifle. No niin. Nyt ollaan kunnon hanttereita. Ei sentään kynttereitä. No, hieno vesiputous. Oikein mahtava. Eli mistä se shipmentti nyt niinku ois tulos? Asun tuolla. Sinne siis. Korjataan vähän tota meidän konettamme tässä paskassa autossamme. Noin. Sitten vain jahtamaan sitä. Seuraavaksi otetaan kyllä ihan kunnon missioon, eikä mitään tämmöstä näy. Vaikka aseita on aina kiva saada, mutta... Jos mä haluaisin tätä tarinaa kumminkin mennä eteenpäin, että ei sentään... Menee aivan yksitoikkoiseksi tämä pelailu. Ja sitten sinne mennään noin, ota isompi karttakäyttö. Sielläkin on itse asiassa tehtävä paikka täällä. Vähän on tehtävä paikkoa tässä ilmeisesti on. Joka puolella. Jahas, moro. Taas vaihteeksi. Ainakin paska sihti teille on se muuta. Joo, morjes. Nyt taas tulla kuolema. Mitä montti tuohon?
Ai. Noin, sieltä vähän pullettia ulos. Häikäsee! Sehän jumi, just! Noniin! Lata. Pamahtaa tuon takaa. No, menkää pois, mä en aloittaa enää. Oho! Miksi se ampunut? Juu! No, piti ottaa vaan se luoti pois. No. Se on niinku mitään viimeistä. Noitten tuota panosten ampumisen jälkeen. Tostakin ohi, voi luoja. Hyvä sniperi miekin joo. Siellä se vieläkin huutaa, vaikka siellä on luoti naamassa kiinni. Ja mitään mielenkiintoista täälläkään. No eipä juuri, muuta kuin mun rähjäset kamat, mitä mä tänne heitin. Hei, siellä on panoksi. Ja vähän sairettei lisää, jee! Onko tää outposti muuten tutkittu sitten? Ilmeisesti. Mitä muuta näitä aloja? No siinä on guard post scouted. Eli se on skoottu sitten. Hyvä niin. Nyt on aika paljon tässä pelissä. Ja missä se menee kohde liikkuu? Tuolla, elikkä helvetin kaukana meistä. Aivan järkyttävän kaukana. Sinne on kyllä pitkä matka vielä. Liiankin pitkä. Onko mä saan lentokone tässä pelissä? Se olisi kyllä aika suuri hyöty. Pystyis paras ottaa pois sieltä russin ottaa kimppaa. Niin hidas auto, olisi ottaa paljon nopeampi. Täällä outskörteillä mennään nyt paskasella autolla. Ilmakos se savuttaa, ilmakos se on varmaan hajalla. Aha! Joo, morjes. Ilmaskope. No! Sekin on jumissa, näin ikkästä. Ei mitään hätää. Kaikki kunnossa. Pitää ottaa varmasti. Varmasti osuu niihin. You just unlocked a safe house. Aha. Okei. Selvä juttu. Mä sain safe housein käyttöön. Siellä pomahtelee vähän kama. Safe house, jee! Mennään nukkumaan vähäks aikaa. Ihan vaan semmoset pienet tirkasut. Noin. Ettei tule aivon pimeä. Noin. Sitten, no nyt on ainakin aivan valosaa, et siitä ei oo kyllä mitään ongelmaa enää. Onks tuolla mitä? Pitää katsella vähän näitä diamond locationeita, että olisiko missään... missään semmosia. Hurjan näköjä, hurjan avara peli kaiken puolin. Mutta sitten nyt ei vaan käy yksitoikkoiseksi sitten, niin kuin mä vähän luulen, että tää käy. No se on tullut lähemmäs onneksi. Hyvä juttu.
Sinne vaan. Mennään lähemmäs sitä kohdetta. Ja mennään räjäyttämään sen 1000 pillun päreiksi meidän crossbowlla. Explosion crossbows. Ja siinä on taas yksi outposti välissä. Just näin! Siihen vaan eteen. Oh, nyt tulee muuten kuolema. Oi, oi, oi. Mä edes saa heltteenä. No niin, mitä. Katsotaan toi paska juttu.